monta vuotta juhlimassa. Mikä sä kävit ottamas ketkuu? Tätä ne leikkimään! Tuu leikkimään! Ei mitään. Hyvä tyttö! Hyvä! Hienosti! Hyvä tyttö! Noi ai vitsi! Haude! Joo, moottorit käyntiin! Hyvä tyttö! Noi sitä pitää! Hyvä! Oi että! Hirmu taitava! Voititsä! Vaude, mikä likka tuo tänne! Leikitään lisää! Leikitäänkö? No leikitään lisää! Älä katso lukkuun. Pitkällä hinnalla kävele itse ihan kelkan vieressä. Thank you.
tänne päin. Tuot ihan ton haalan vieressä. Käänny heti tiukasti oikealle ja jatkat matkaa tuolla tommonen punainen portti. Kävelet sitä kohti. Käänny tänne päin. Pysähdy siihen. Pari askelta eteenpäin. Se oli siinä. Hyvä. Tää on ihan oma koira mukana. No, yllättikö joku? Ehkä vähän niinku vahvemmin kuin mitä oikeasti. Se on luultavasti ihan totta. Koska täällä tuli esiin semmoisia ominaisuuksia. Sillä on muutama aika isokko moottorialue olemassa, joka ei varmaan normaalielämässä tule kauheasti ole millään isolla käytöllä. Mutta lähdetään tästä alusta liikkeelle, eli sen koiran toimintakyvystä, sen itsenäisestä rohkeudesta ja kyvystä selvittää näitä esiin tulevia ja eteen tulevia asioita. Ja erikoiskokeena on kelkka ja toi pimeä huone. Nyt sitten täytyy muistaa, että sillä on niitä isoja toiminnallisia moottoreita, jotka vähän häiritsee sitten sen tekemisiä, eli se sillä vähän ottaa aikaa, että se sitten rupeaa oikeasti selvittämään niitä asioita, mutta sitten kun se saa vähän apua ja näin, niin sitten se niitä kyllä itsenäisesti selvittää, mutta tässä lomakkeessa se on tämä plus 1B kohtuullisen pieni, eli se selvittää itsenäisesti, mutta se tarvii vähän apua niihin ja vähän vaihtelevasti kohteesta riippuen se tarvii apua. Et osa jutusta on semmoisia, jotka on sille kuin vettä vaan ja osa sitten taas sellaisia, joihin se sitä apua tarvitsee. Mutta se mitä sillä koiralla on isosti määrin ja täällä tuli hyvinkin esille, miten se reagoi, sillä on iso aggressio. Sillä on iso aggressiomoottori, joka pärähtää käyntiin, kun se tulkitsee asian niin. Ja se on kovasti iso tunne tytölle, joka ei sitä niin kuin normaalielämässä tarvitse. Ja moottorihan se on kaikkien muidenkin moottoreiden joukossa, mutta sit siihen pitäisi olla sitä rohkeutta ehkä vähän enemmän, ettei tarvitsisi ihan jokaiseen niin kuin suunapäänä mennä reagoimaan. Ja silloin se terävyys on plus 2 suuri ilman jäljelle jäävä hyökkäys. Se pitää vähän ottaa happea ennen kuin se siitä toipuu ja se on hyvin nopea ja hyvin luontainen se sen reaktio. Samalla lailla puolustus
halu. Sonka plus 2, suuri hillitty. Sieltä tulee siis itse asiassa puolustusalueessa näkyy sen, että se oli hieman hämillään ensin, että mikä tämä juttu niin kuin yleensäkään on. Mutta sitten kun se reaktio tuli, niin se oli tosi räkänen. Tosi tosissaan siinä. Joo, no se niin, oli just semmoisia. Kyllä. Että siellä niitä on. Ja sanotaan, että vaikka näin, että eläpä yllätyy, jos joku setä tulee sua viuhomaan tuolla jossain nakkikioskilla illalla, niin se voi purasta. Sillä on niin iso tunne, että se ei itseään sitten välttämättä aina hillitse, että sieltä se tulee nopeasti. Kyllä se siitä toipuu, kun sitä vähän hyvittelee, mutta siellä se on olemassa. Kytkemättömänä moottorina siellä. Ja sitten taas tuo taisteluhalu, miten se haluaa käyttää leukoja ja lihaksiaan, sillä on taisteluhalumoottori, mutta se on vähän sellainen on-off. Että sitten kun se kytkentä loppuu, niin sitten se loppuu. Eli se on vähän sellainen, että varmaan vähän valikoi, että millä leikkii ja näin, mutta että kyllä se on ihan sieltä kaivettavissa oleva moottori, noin niin kuin koulutustarpeisiin. Eli se on plus 2B kohtuullisen pieni. Hermo rakenne tällä koiralla. Se on plus 1A, hieman rauhaton, eli se toipuu kyllä näistä kaikista asioista, mitä tänne eteen tulee. Vähän ehkä joutuu happea ottamaan, mutta toipuu ihan normaalin koiran tavoin. Temperamentiltaan näin normioloissa se on kohtuullisen vilkas. Se ei kauheasti ylimääräistä steppaile, se ei ylimääräisiä keksi sille jo semmoista mielikuvitusta, että se jotenkin ruokkisi itseään liikkeelle. Kaikissa reaktioissaan se on täysin oikein suuntautunut, kohdentuu, keskittyy siihen, mitä on edessä tuloillaan ja niin edespäin, mutta että se ei ole semmoinen niin kuin temperamenttinen siinä mielessä, mitä yleensä ajatellaan, että koirat niin kuin tangottaa kaiken vastaan nopeasti ja näin, että se ehtii vähän tuumia ennen kuin se lähtee, ellei kysymys ole näistä aggressioalueen jutuista. Sitten kyllä lentää ja nopeasti. Ja sekin on tämän koiran kanssa vielä niin kuin aika hauskaa tavallaan, niin kuin jos ajatellaan ihan koiran ominaisuuksia, että se tavallaan on kohtuullinen se temperamentti. Ja sitten kuinka nopeasti se lähtee se aggressioreaktio sieltä käyntiin, kun se on käynnistyäkseen. Se on aivan ylimitoitettu verrattuna sen muuhun käyttäytymiseen. Se on nyt ehkä korostunut mun mielestä, kun on ollut tämä vuosi, että on tämmöistä vähän niin kuin... Joo. Se on ehkä ottanut vähän semmoisen aseman laumassa, että pitää vähän vahtia. Ja sitten semmoinen asia, mikä tälle koiralle on myös ehkä niin kuin että se on kohtuullisen kova. Ei sillä ole kauheasti pehmeysreaktioita. Nämä objektit, mitä täällä on, niin ei se niitä jää muistelemaan oikeastaan ollenkaan. Sitten kun se on kerran ne selvittänyt. Että se ei ole kauhean rohkea, että se selvittäisi ne kauhean nopeasti, se tarvii apua siinä. Mutta sitten kun se on ne selvittänyt, niin sitten se on niin kuin... Kun tyhjä kirjan sivu sen jälkeen, että se ei mitään väistä enää sen jälkeen, vaikka se olisi niitä kuinka säikähtänytkin, niin se jatkaa ihan kuin ei olisi mitään tapahtunut. Eli plus 3 kohtuullisen kova. Luokse päästävyys. Tämä koira on tämmöisessä normaalitilanteessa, kun sillä on se kohtuullinen temperamentti ja se on niin kuin elänyt elämää ja näin, niin se on ihan... Se on niin, kun puhutaan luoksepäästävyydestä, niin plus 3 koira on hyväntahtoinen luoksepäästävä avoin. Tämäkin on hyväntahtoinen luoksepäästävyys, mutta se tietty avoimuus siitä puuttuu. Niin, se ei ole sellainen, että se menisi kaikki ihmisiin silleen, että hei, ollaan kavereita ja olisi kauhean niin, aktiivinen. Oikeastaan siitä puuttuu se, että se ei niin kuin kerro olemuksellaan sitä, että hei, ollaan kavereita. Vaan se on ja tulee tuohon, no niin, voit silitellä mua. Joo. Eli se ei niin kuin kerro sitä mielentilaansa olemuksellaan. Se avoimuus on sitä, että se kertoo selkeästi, että mä oon nyt ystävällinen, nyt mä oon aggressiivinen. No aggressiivinen, se kertoo kyllä hyvin selkeästi, mutta se, että se vaan... Ja sitten tämä justiinsa, että esimerkiksi pimeässä huoneessa se kauhean rähähdys yhtäkkiä, se näki Lean ja oli sitä mieltä, että toi on vihollinen, niin onhan sekin sellainen ennakkoajatus koiralta, että ihminen saattaa olla, että se ei suhtaudu sillä lailla avoimesti ihmiseen. Mutta se on toi plus 2A, luokse päästävä aavistuksen pidättyväinen. Luultavasti tavallisessa elämässä se ei aiheuta sille mitään isoja jarruja, mutta joitain reaktioita se voi toki sieltä koiralta niin kuin selventää, että miksi näin. Laukauspelottomuus, se on laukausvarma koira, ei ole mitään ongelmia näin suhteen. Se saa tänään pelkästään plusmerkkisiä pisteitä, 158 kappaletta. Hyvä. Sitten muuten, tää olisi pitänyt ruksia hyväksytty. Niin, just. Niin.